No niin, morjesta päivää. Tässä kävi just niin kuin mä ajattelinkin, että olin tekemässä tuossa lähtövideo Bernistä, Sveitsistä ja oli tarkoituksena se pistää liveen ennen kuin lähdetään sieltä, niin kas kummaa täällä ollaan Kutemajärvellä polttamassa roskia ja vähän pitämässä notskia tässä kesäpäivän ratoksi, niin jäi tekemättä se. Eli olkoon tää lyhyt klippi nyt niin kuin johdantona siihen, mitä tuossa seuraavaksi tulee. Eli yritin siis vähän niputtaa yhteen ajatuksia siitä, että mitä ajatuksia oli mielessä, kun Sveitsistä lähdettiin. Ja totta kai taas jälleen kerran ihan helvetin vaikeaa, koska ei tollasia, ne on niin isoja asioita, että sä oot 3 vuotta asunut jossain yhdessä maassa ja oot ollut siellä töissä ja integroitunut siihen systeemiin aika hyvin, et tietenkin täydellisesti, mutta niin hyvin kuin olosuhteisiin nähden se on mahdollista mun mielestä. Niin niitä yritän niputtaa, jos jaksat katsoa ton, niin ihan mahtavaa, jos et, niin ei siinä ole mitään, että nämä on vähän niin kuin mulla itsellekin tämmönen päiväkirja. Pidän niitä niin kuin yllä siinä, että joskus vanhana miehenä, 122-vuotiaana kattelen näitä, niin tiedä millä formaatio muuten by the way, mutta ehkä nämä sitten jotenkin säilyy siihen asti. Niin joku muistikuva siitä, että mitä on niin mielessä liikkunut, niin se on vähän niin kuin tämä idea tässä näin. Mutta joo, jälleen kerran tässä käy niin että piti julkaista ja kaikkea, mutta ei tässä ole pirulota kerinyt mitään. Että tässä on tietysti ollut niin monta rautaa tulessa ja paljon tapahtunut, että eletään elokuun alkuun, olisiko tänään 6. päivä muistaakseni elokuuta. Ja oma isäpappa sitten tuossa päätti vaihtaa hiippakuntaa vielä. Just sai 80 täyteen plakkareen, niin arvatenkin ollut vähän kädet täynnä senkin kanssa. Ja koko tämä muutto ylipäätään, niin onhan tässä ollut helkkaristi kaiken näköistä niin mielessä. Ja iso muutos, mutta pyrkinyt ottaa niin päivä kerrallaan. Mutta anyway, johdantona siihen noin 2 pätkään, minkä tuossa Sveitsissä kerkisin tekee, niin yritin niputtaa tosiaan ajatuksia kasaan. Niin olkoon ne nyt sitten jonkunlaisena muistona tässä näin, niin tää tämmöisenä tervehdyksenä ja esittelynä niin tälle videolle, niin ei muuta kuin seuraavat videot sitten jatkunee täältä Suomesta, katsotaan mitä jaksan tehdä, että ehkä vähän fiilis muuttunut siinä mielessä, että onko mitään järkeä tehdä täältä pätkiä, en minä tiedä, kuka näitä ylipäätään kattelee ulkomailta, tietysti ehkä vähän mielenkiintoisempaa story, koska pystyy heittämään vähän laajempaa perspektiiviä sitten tähän asioihin, mutta anyway, tää on mun kanava ja täällä määrään minä. Ei muuta kuin hauskaa kesäjatkoa kaikille. Thunder. No niin, eletään heinäkuun viimeisiä päiviä tässä 2026. Ja mä huono homma sikäli, että ei tullut tässä hirveästi videoita pidettyä ja tehtyä koko oikeastaan tänä aikana, kun ollaan täällä Sveitsissä asuttu. Kattelin tosi hiljattain vanhoja YouTube-pätkiä, mitä tuli Jenkeistä tehtyä, ja niistä tuli loppupelissä ihan ok niin kuin päiväkirja, vaikka itse sanonkin, ja niitä on kiva katsoa ja vähän peilata, mitä ajatuksia silloin oli omassa pikkupäässä, ja osaan sitten täältäkin ollut paljon kerrottavaa, mutta jostain syystä se ei nyt vaan sitten irronnut ja lähtenyt samalla tavalla monestakin syystä varmaan. Aluksi varmaan oli se, että se oli niin tuskallista lähteä sieltä Kaliforniasta pois ja sopeutuminen tänne Sveitsiin ja kaikkeen, mutta ei shit happens, ei voi turhasta tässä kohtaa jossitella, mutta elämä on mennyt kuitenkin ihan ok ja tässä näkyy taustalla yksi iso syy, minkä takia on tää nauttinut olosta, niin on tää Aarejoki. Täällä on tullut vietettyä paljon aikaa, että on kaupungin läpi kulkeva Reinjoen yläjuoksu nimeltä siis Aare ja virtaa aivan helvetin kovaa ja tuohon jokeen hukkuu jengiä vuosittain ja tosi lämmintä vettä, parhaimmillaan kesäpäivinä se on 24 asteista ja en tiedä oikeasti parempaa mitä voisi tehdä housut jalassa kuin uida tossa joessa, että on ihan käsittämättömän makeeta. Sellaista. On paljon muutakin hienoja juttuja, on tää niinku tosi upea maa ollut maisemiltaan ja luonnoltaan. Aina luulen, että Uusi-Seelanti on se numero 1, mutta kyllä mun täytyy nyt sanoa, että Sveitsi kyllä ajaa ohi, että se on musta kaunein maa, missä mä oon ikinä niin ollut. Ja mahtavaa, että on päässyt täällä jopa 3 vuotta asumaan. Sillä lailla. Meillä on ensi viikon perjantaina 30.
heinäkuuta niin muutto takaisin Suomeen. Täysin uudet kuviot, ei ole asuntoa, ei ole työpaikkaa, ei ole autoa, ei ole oikein tarkkaa tietoa mihin päin edes uusi koti nousee pystyyn, niin tässä on kaikki täysin auki. Ja sitten vielä kaiken kukkuraksi, niin eilen illalla oma isä kuoli sitten. Että 80V just tuli täyteen ja aika pitkän huonon ranin jälkeen sitten pääsi vaihtaa hiippakuntaa ja ehkä varmaan parempi näin, oli aika tuskissaan sitten jo lopuksi, mutta aina yltiöpositiivisena ja täynnä elämää ja katse eteenpäin, että kyllä on paljon niin kuin opittavaa myöskin siinä mielessä, vaikka pidän itseäni kuitenkin melko positiivisena ja avarakatseisena kaverina, niin kyllä se semmoinen paukku oli ja kyllä tuossa on pari päivää mietitty kaiken näköistä meininkiä ja elämän suurimpia kysymyksiä. Hieno homma tietysti on se, että oli suuri ilo ja kunniaksi sanoa. Olen vaan iloinen siitä, että molemmat lapset oli täällä samaan aikaan. Saaka on siis täällä 3 viikkoa nyt. Tää tulee olemaan joutu keskeyttää palveluksen kesken Suomen armeijassa kunniakkaassa salpaus siellä ilmatorjuntapatteristossa syystä, että meni nilkka lohtajalla toukokuussa ja joutuu parantelemaan sitä tuonne marraskuuhun asti ja lennätettiin se tänne näin. Ja Saaka oli täällä ja Sara ja Danielkin tuli sitten vielä Amsterdamista, niin oli aika huojentavaa ja hienoa sitten tyttärien kanssa peilata ja reflektoida vähän sitä, että mitä on tapahtunut ja kuka pappa oli ja miten pappa on vaikuttanut minuun ja sitä kautta mun lapsiin ja sitä kautta sitten se niin kuin omat päätökset siitä, että miten tässä jatkossa mennään ja mitkä on nyt tärkeimpiä juttuja, niin kyllä se vaan vaikka itsestään selvästi niin kuin vahvistunut näkemykset siitä, että se on se elämän jatkuminen on tärkeintä ja tuolla menee muuten joku mamma just toisen Aarebakin kanssa, niin pakko ottaa kuva. Se muiden auttaminen jotenkin on niin kuin äärimmäisen tärkeästi nyt mielessä, että sitten kun minusta aika jättää, kun olen 124-vuotias, niin toivottavasti lähdetään tätä saappaat jalassa. Näin ainakin tarkoitus on ihan vakavasti, että naureskelkaa vaan siellä ruudun toisella puolella, mutta tulee 5-8 plakkari itselleni lokakuussa ja ensimmäistäkään lääkettä ja lääkitystä päällä ja ensimmäistäkään niveltä ei kolota, paitsi jos se on salelaa itse aiheutettu joku rasitusvamma, niin that's it. Niin hyvältä näyttää sen suhteen. Jotenkin se muiden auttaminen ja sitten se, että kun minusta aika jättää, niin haluan, että musta ajatellaan yhtä positiivisesti kuin mä ajattelen mun omasta isästä tällä hetkellä. Ja hyviä muistoja ja karma positiivisella. Tässä on syvempikin merkitys sillä ajatuksella ja jos tiedät mitä tarkoitan, niin onneksi olkoon. Jos et tiedä, niin kehotan tutustumaan aiheeseen siinä kohtaa, kun täällä aurinko yskähtää tai muuta tapahtuu, niin kannattaa olla yli 50% karmasta positiiviselta ja muuten käy huonosti. Haluan olla siinä porukassa, kellä se tapahtuu silleen positiivisen kautta. Täällä näkee kaiken näköistä villiä kelluntasysteemiä ja sun muuta. Että on tää kyllä huikea mesta. Mut joo, tässä on nyt näitä päällimmäisiä ajatuksia tähän. Mä katson pitämään tätä videoa sitten työstä eteenpäin ja toivottavasti tähän tulee vähän jatkoa ja lisäajatuksia, mutta ajattelin nyt hyödyntää tämän hetken kuitenkin sillä tavalla, että kun muistan näitä asioita ja tämä isän poismeno on tässä päällimmäisenä mielessä ja on yllättäen aika syvällisiä ajatuksia mielen päällä ja tulee kelattua asioita, mitä ei välttämättä ehkä kohta muista sitten, niin tulee ainakin jossain määrin edes taltioituu sitten näitä itselleni ja jälkipolville, kuka nyt ikinä näitä videoita jaksaa joskus katsellakin, niin että mitä se kytis mietti silloin kesällä 2026. Mutta aika ratkaisivia aikoja eletään siinä mielessä, että tässä on tosiaan kaikki pallot ilmassa ja ei yhtään tietoa siitä, että mitä tämä elokuu vielä mukanaan tuo ja minne päin tästä niin kuin elämä alkaa asettumaan. Mutta olen kyllä toiveikas siitä, että kaikki järjestyy parhain päin, aina ennenkin järjestynyt. Ja vaikka nyt ehkä vähän itsekehu saattaa haista, mutta kuitenkin aina päätynyt sinne top 7% kaikessa mihinkä on ryhtynyt, niin en näe, että miksi tämä perinne katkeaisi tähän kohtaan. Tuskinpa. Niin
semmoista. Tässä päällimmäiset ajatukset tähän kohtaan, ei muuta kuin hauskaa kesänjatkoa ja palataan tässä varmaan seuraavien päivien aikana asiaa ja yritän saada koostettua tämän sitten julkaistavaan muotoon. En sensuroi, mutta jotenkin tätä pitää editoida. Palataan. No niin, jos jatkaisi tätä videon tekoa vielä tässä Sveitsistä, kun muutama päivä tässä on aikaa tai itse asiassa 48 tuntia tästä eteenpäin, niin me ollaan lentokoneessa ja nokka kohti Helsinki-Vantaata, et ei tässä kyllä hirveän paljon aikaa ole. Että keskiviikkoiltaa kävin just pulahtaa tuolla joessa. Ei näy tähän, mutta näkyy ainakin tot kurtteni tuolla taustalla ja lämpötila semmonen 33 veikkaisin kello 7 illalla. Että aika hyvin tarkeni ilman paitaa, enkä ala sitä tähän videoon nyt sitten edes pistää päälle. Että tulee tämmönen puolalasta meininki, mutta ehkä tää vähän on sit jatkoa mun Santa Monican videoille, että siellähän tulee aika jostain kummasta syystä niin oltu ilman paita ja hyvissä keleissä melkein joka päivä, että nautitaan nyt tästä niin, täälläkin niistä. Tosiaan joo, Sveitsi aika alkaa olemaan aika pitkään taputeltu ja yritän tässä nyt jotain ajatuksia lyödä kasaan. Ei vaan oikein ole mitään ajatuksia päässä, että yrittänyt tässä miettiä kaiken näköistä syvällistä, mutta kun ei oikein tule niinku mitään mieleen, että aika sakkutakin sanoi pässi, kun päätä leikattiin, että nyt täältä on lähtö, tää on ollut tarmotonta kamarumpaa viimeiset päivät ja tarkoitus oli, että tänään olisi päässyt siitä viimeisistä niinku säätämisistä ja pakkailuista eroa, mutta katin kontit vielä yritän myydä yksi kajareita tosta pois, että ei tarvitsisi niitä lähteä sitten mihinkään kirpputorille viemään, mutta katsotaan miten käy. Huomenna on luvattu 37 lämmintä, niin ajattelin, että toi Martsil ja toi joki kutsuu siihen malliin, että voisi viettää päivän siellä. Tehdään vähän sitten henkistä luopumista ja niin viimeisen kerran sitä ja tätä. Ja tänään oli tosiaan viimeinen kerta kuntosalilla ja se oli aika omituinen fiilis kyllä, että siitä on tullut kuitenkin toinen koti. Tai siis ainahan mulle tulee, missä tahansa päin maailmaa se kuntosali on, niin se on se toinen koti. Mutta siellä oli tosi hyviä kavereita ja se managerin kanssa hyvin synkkäsi yhteen ja järjesti Saralle monta kertaa ilmaisia treenisessiot sinne ja kaikkea. Oli kyllä aika haikea lähteä sieltä ja päätin sitten vielä käydä Sipasees Fledan hautajaiskondikseen sitten tossa. En tarvitse sitä alkaa miettiä koko elokuun aikana sitten Suomessa. Et silleen niin valmis lähtee tavallaan, mutta tavallaan ei henkisesti. Toivoin, että tässä olisi ollut paljon enemmän aikaa niin kuin fiilistellä ja olla tuolla kaupungilla vähän ja katsella. Kun tässä tuli kuitenkin 2 vuotta niin kuin joka helvetin päivä pyörittyy tuolla fillareiden perässä, niin mä tunnen tämän kaupungin kuin omat taskuni. Niin olisi kiva ollut vähän niin kuin vaan chillailla ja istuskella ja vähän katsoa ihmisiä. Mutta ehkä mä huomenna teen sit sitä siellä Martsilissa ja yritän sitten tehdä sit henkistä luopumista myöskin siinä kohtaa. Koska musta se on tärkeää. Vähän niin kuin ihmiselossakin tässä, että se loppuaika pitäisi pystyä pyhittämään sellaiselle luopumiselle ja pistää ne palikat kohdalle, että mitä oma elämän aikana on tapahtunut. Tänään ainakin minua paljon viisaammat sanoo, että mikä olisi niin kuin se ihanne tilanne siitä loppuelämästä, mutta en tiedä. Kun en ole sitä vielä kokenut, voin vaan kuvitella, että moni joutuu valitettavasti sitten painimaan niiden maallisten ongelmien kanssa vielä aika pitkälle silloin, kun se oma elämä on siellä ehtoopuolella ja jää tavallaan tekemättä se semmoinen henkinen työ. Joo, mä kyllä nähnyt sitä läheltäkin tietyillä eläkeläisillä niin valitettavasti, että se olisi älytöntä suorittamista vielä loppuun saakka ja selviämistaisteluun, niin se ei välttämättä ehkä ole kuitenkaan se tarkoitus, mutta helpommin sanottu kuin tehty. Eihän se aina ole ihan täysin, ei se niin helppoa tehdä niitä asioita, mitä pitäisi tehdä, jos ei ymmärrät, mistä on kysymys, mutta se vaan vaatii tämä elo loppuun saakka sitten sen 100% fokuksen ja sen tekemisen siihen, että hommat toimii. Itse en halua siihen, haluan yrittää ainakin järjestää asiat niin, että olisi mahdollisuus siihen ihan pelkästään chillailuun ja meditointiin ja ajatustyöhön sitten kun sen aika koittaa. Reilun 60 vuoden päästä toivottavasti, että katsotaan. Tässä on pitkä aika siihen vielä. Kerkiin mielipiteet ja ajatukset muuttuu moneen kertaan ja varmaan heittää häränpyllyyn, mutta
turha niistä on tässä kohtaa murehtia ja keskitytään päivä päivältä, vaan pitää omasta terveydestään huolta ja siitä, että toimintakyky säilyy. Ja nyt on tietysti päällimmäisenä on tuon oman toimeentulon varmistaminen nyt seuraavaksi, niin sehän tässä on se kaikkein suurin haaste. Mutta joo, ei tässä 48 tuntia Sveitsiin jäljellä ja tuntuu kyllä aika oudolta kieltämättä. En mä oikein osaa tähän siis sen syvällisempiä kiteyttää. Paljon nähty, hieno maa, todennäköisesti upein maa, mitä maa päällään kantaa, siis valtioista. Uusi-Seelanti tulee hyvänä kakkosena, että kyllä sveitsiläiset on aika onnenpekkoja ja onnenmaijoja siinä, että saa tällaisissa maisemissa olla. Niin ja onhan tämä moni muukin asia hyvin, että tämä pelkästään ottaa luonnon kaunis, vaan ainakin itse arvostan tiettyä konservatiivisuutta ja että asiat tehdään vähän eri tavalla kuin meillä EU:ssa, niin se on mulle vaan pelkkää plussaa. En ole mikään EUn fani, jos ei joku vielä tiedä sitä, niin ei ole mun juttu. Niin siinä mielessä kyllä poikkeuksellinen paikka, että Euroopan sydämessä on tämmöinen erikoinen pikkuvaltio, missä asiat tehdään vähän omalla tavalla, niin jää kyllä mieleen ja sydämeen. Osa sydämestä taas jälleen kerran tulee niin jäämään tähänkin maahan, niin kuin jäänyt kaikkiin muihinkin maihin jossain määrin. Saksasta ehkä kaikkein vähiten, mutta näistä muista kyllä sitten. Niin ei muuta kuin tällä erää tähän ja katsotaan, olisiko saisi tämän purkki jossain kohtaa ja kurtteni vielä kerran tuolta taustalta. Niin sillä mennään. Ei muuta kuin jatketaan harjoituksia.